No, toinen projekti mulla on niin näiden lattialautojen hionta. Tässä on niinkö hiomaton vielä. Niin, ja tässä on hiottu. Tämä lauta on hiottu, eli pelkästään vaan hiottu. Meni 3 hiomopaperia näin pienen pallo. Niin mä hommasin tämmöstä. Kiitos sille, joka antoi vinkin edelliselle videolle. Niin käsittelin tämän ja sitten kaapimella tämmöisillä. Näin. Kaavin tämän. Ja sitten kun olin kaapinut, niin sitten hioin. Niin niillä vanhoilla paperilla sai hiottua tämän minun mielestä tosi hyväksi. Ruvetaanpa hiomaan. Testaamaan. Ja siinähän oli ohjeessa, että oliko sitä 5-30 minuuttia se käsittelyaika. Pienempää pensseliä mulla ei ollut. Tällä ja litran purki ostin. Oho. Ja sitä en tiedä, kuinka paljon tätä pitää laittaa, mutta mulla oli semmoinen tunne, että kun pani liian vähän, niin siinä kävi sillä, että se kuivi ja sen kuivamisen jälkeen niin sille ei tapahtunut enää mitään koko jutulle. Mutta nyt saattoi mennä vähän liikaa. Näin, minä sitä koitan levittää nämä mömmöt tänne. Se paija ole. Lujaa näitä kaikkialla. Oh. Nyt sitten odotetaan, että se niin vaikuttaa. Mietin semmoistakin, että jos tätä ainetta olisi niin paljon, että pystyisi panna johonkin astiaan ja sitten laittaa sen astiaan vaan tällainen niinkö upottaisi tämän sinne astiaan tämä laitteen. Eikö tämä on lauha? No nyt odotetaan vähän aikaa. En tiedä rupesinko ahnehtiin, mutta ajattelin testata sillain, kun tämä on ihan testailua tämä homma mulla. Niin mä tästä mitä mä nyt kohta rupean kaapimaan, niin mä täältä yritän saada nämä niin sanotut ylimääräiset niin siirrettyä jo tähän seuraavaan lautaan. Ja pääsen tonne nyt vaikuttamaan tuolla noin. Sitten ruvetaan kaapimaan. Montakohan kertaa pensseli menee. Ei tämä ehkä vielä ole. Joo ei. No ei. Ei ole vielä vaikuttanut riittävästi. No toinen kerros. Ja se on siirtohomma, ei ollut välttämättä hyvä homma. Jotenkin tuntuu, että siinä pitää olla paksusti tätä. Sitten mulla on vielä 3. testi, miten mä testaan. Testataan sitä vaikka vielä kohta, kun ollaan tämä saatu puhtaaksi. Miten se täällä voi tämä? No toinen. No nyt lähtee vähän paremmin, kun antoi vaikuttaa pikkusen pitempään taas. En mä usko, että tämä on riittävä hyvä siihen, että ruvetaan hiomaan se sitten. Pyyhitään ja hiotaan. Onkohan tässä tapahtunut? Oho. Tällaisin pitäisi lähteä.
mikähän tuossa lauvassa oli, että se ei näin lähtenyt. Joo, kyllä mä luulen, että se miksi tästä ensimmäisestä oli vähän kovempi homma, joutui 2 kertaan käsittelemään, niin kuin tää on suihkun lattiassa ollut, niin tähän on pantu niitä kerroksia niin paljon. Ja taas sitten tuo toinen, mistä lähti suurin piirtein, että pyyhki, niin se johtuu siitä, että kun se on normaali lattia, niin siinä ei varmaan sitä lakkaa niin montaa kerrosta ole. Se on mun veikkaus, kun en ole kumminkaan tämmöisiä hommia koskaan aikaisemmin tehnyt. Niin kaikki mitä teen, ne on niin muiden ihmisten tietojen varassa. Kuulopuheita ja tämmöistä. Mä kokkeilen vielä sitä 3. juttua. Kokkeillaan heti nyt, niin tietää, että mikä näistä on se helpoin. 3. vaihtoehto. Mutta semmonen, mitä tällä mietin, niin käykö sillä, että mä vahingossa poltan ton kun nämä on niinku liimalevyjä, niin se sitten irtoaa ne viilut. Tällä jos mä kuumennan liikaa. Niinhän siinä varmaan käy. Eli tosi varovasti. Oliko pannaan asteita? 200. Pannaan 300. Katsotaan vaikka tuosta kulmasta, kun mun mielestä tuo kulma oli semmonen, että se ei näy paljon mihinkään. Tämä kulma. Sitten sitä näkyy, että milloin se olisi niin irtoamiskunnossa. Lähteekö se muuten ilmaan? Ei lähde. Melkein niin kuin lähtee. Mistä tuntuu, että tämä on paras niin tuohon naaman lämmittämiseen. Naamaa lämmittää näppäjä. Siis kyllä tuolla lähtee, mutta vaikuttaa hirveän hittaalta ja vaaralliselta. Mä tuhoan tällä jotakin. Eli ei jatko. Vielä. Sen jälkeen kun mä oon kaapinut, niin mä sitten hion ne kaikki kerralla. Ei ole sillä, että täällä on kaikki mahdollinen on sekaisin. Jonkun verran täällä on koloja näissä levyissä, mutta en mä niille maha tehdä nyt mitään. Ne kolot sitten jää. Tietenkin jos haluaisi, niin onhan semmoinen mahdollista, että mä laitan tuon sitä hiomapölyä ja sitten eri keipperiä ja teen semmoisen noihin kolloihin semmoisen pakkeloinnin. Ei oikein kestä nämä hanskat Mikä täällä rupesi? Sormi meinas sulla. Onneksi näitä on näitä hanskoja. Semmoinen, mikä on ollut ihan positiivista kans, niin nyt on niin niitä videoita, niin niitä on katsottu ihan hyvin, niin kuin minun mittapuulla. Ja toinen vielä kans aika positiivinen, niin joitakin tämmöisiä yhteistyöehdotustarjouksia on tullut minulle erilaisista juttuista, ja mä en ole niihin kaikkiin sillä en ole kiinnostunut kaikista, mutta tietenkin semmoiset, mitkä niin ittiä kiinnostaa samalla, ja se meidän vene, tai sitten siinä takana on asuntoauto, niin siihenkin kiinnostaisi yksi juttu tehdä. Niin se on ollut positiivista, että on tullut niin kyselyä, vaikka on tämmöinen pieni kanava ja ihan turhan päivästä höpinää aina nämä jutut. Niin. Että tämmöinenkin sisältö niin kiinnostaa noita niin isoja taloja.
Tää kyllä lähtee aika hyvin. Pikkusen on vielä nihkeä, että pitäisikö vielä... Pyyhinkö mä nyt tällä ja sitten lisää vaan tätä ainetta. Pitääkö se sillain tehdä? Tässä varmaan huomata kunnon pöytä. Näissä missä on niinkö tällainen, se on ihan kuplinut tämä, niin lähtee vaan kun tällainen näyttää vaan tätä. Sillä ajattelin, että tätä aina on loppujen lopuksi aika halpa. Niin ei mun tätä periaatteessa kannata säästellä, kun sitä on kumminkin hirveän pihi. Niin sitä sitten kato rupeaa säästelemään tota ainetta. Ja siihen sitten pallaa se kaikki aika. Aineen säästely. Niin se on. Me emme säästele aineita. Kylläpä lähtee. Kylläpä lähtee. En epäily sitä, että tämä lakan poistaminen, että se olisi niin se kauhea homma tässä. Vaan minä olen sitä pelännyt sitä lakkaamista. Siihenkin on tullut muutamia vinkkejä ja vääriä lakkojahan mä varmaan jo ostanut. Mutta nyt kun on väärät lakat ostettu, niin pitääkö se sitten käyttääkin ne väärät lakat? Kyllä se niin varmaan on. Niistä yhteistyöstä vielä, että jos täällä on sellaisia, joita kiinnostaa tehdä jotakin semmoisia markkinointiyhteistyötä, niin mulla on sitten olemassa semmoinen toiminimi Y-tunnus, millä pystyy tekemään niin ihan oikein sen, ettei tarvitse sitä ajatella, että ei saisi verotukseen sitten vähennyksiin niitä markkinointikuluja mahdollisia. Se on niin vähäistä, että se ei maa olla alvivelvollista hommaa. Eikö lähde hyvin? Tää ottaa mieltä. Joutuu jossakin kohti sitten hinkkaa. On se vähän kaareva tämä. Sitä ei hirveän kauan meikö tämmösen hiio. Siinähän on tommosia, näkyykö siinä jossakin tuommoisia nui koloja, mutta niistä nyt ei varmaan pääse ehkä eroon. Varmaan joku tietää siihenkin jonkun vinkin, mutta onko tuo riittävän hyvä. No niin, näin mulla se projekti kuule etenee. Ja tuo aine, mikä on, niin kyllä mä sillä nyt poistan sen lakaan ja sitten vielä lopuksi aina hion sen täysin puhtaaksi. Ja sen jälkeen kun mä nämä kaikki on noin tehnyt, niin sitten ruvetaan lakkaamaan. Lakkaamatta lakataan sitten 2-komponenttisella lakalla, kun olen kerännyt sen jo ostaa. Niin tehdäänpä sillä lailla, että nyt jos jollakin on jotakin vinkkejä vielä vaikka siihen lakkaamiseen, niin ei se haittaa, vaikka niitä laittaa. Kyllä minä saatan niitä kokeilla sitten. Niin tehdään sillä, että me nähdään sitten seuraavalla videolla.